Moi! Mä oon Hynnisen Tiiti, valo- ja videosuunnittelija Seinäjoen kaupunginteatterin Romeo ja Julia näytelmässä. Ajattelin pitää tämmöisen ihan nanosekunnin mittaisen esittely siitä, että mitä videosuunnittelu on teatterissa. Ja sehän menee nykypäivänä niin, että kun video, liikkuva kuva, nopea leikkausrytmi on kaikille hirveän tuttua TV:n, musiikkivideon ynnä muun tämmöisen kautta, niin teatterinäyttämöllä, kun se pannaan vähän isompaan mittakaavaan, niin sen kanssa pitää olla hyvin huolellinen. Ja siinä olennaisinta on se, että se kirjoitetaan sisään alusta asti. Eli että teksti, dramaturgia, ohjaus, näyttelijän työ, kaikki huomioi tämän välineen käyttämisen, ja näin me pystytään tekemään siitä osa isompaa kokonaisuutta, ei vaan lähteä kuvittamaan näyttämötoimintaa, vaan että siitä tulee sisällöllisesti merkittävä asia. Ja sitä kautta pääsee sitten taas siihen videon sisällön tuottamiseen. Eli se materiaali, mitä tuotetaan, sen täytyy olla dialogissa näyttelijöiden ohjauksen tilan kanssa. Sen täytyy pystyä sitä dialogia avaamaan, keskustelemaan näyttämötoimintojen tilanteiden kanssa, rytmittää teosta oikein ja ennen kaikkea luoda niitä mielenmaisemia. Videolla pystytään matkaamaan kuitenkin hyvin syviinkin sfääreihin, tunnelmiin, moodeihin, mihin vaan, pienillä asioilla tai suurilla asioilla, leikkauksilla, millä vaan. Mutta koska toimitaan niin kuin näyttämä mittakaavassa, niin pienikin muutos on sitten katsojalle taas iso muutos. Eli olennaista siinä videon käytössä on nimenomaan se, että se on niin kuin sisälle kirjoitettua, ajateltua sisällöntuotantoa, ei vaan näyttämön toimintaa kuvittavaa. Silloin siitä alkaa tulla leffaa näyttämäteoksen päälle ja puhutaan kahdesta eri asiasta.